Mitäs huomannasta krapin paja? Siellä voisi tehdä taiteellisen set. Oikeasti? Joo. Vaikka ei. Sielläkin vaan tunti. Niin. Mä mietin, että siellä voisi aloittaa jollain tuomittuna kulkemaan tyyppisellä. Se olisi hienoa. Me pitää syksyksi voisi miettiä kyllä nyt tämän niin kuin aloitukseen. Voisi miettiä joku uuden. Tänään ei ole lupua. Iltapäivän ilottelut. Thanks. Tuliks teille? No. Jos joudutaan lyhentää. Niin. Niin jätetään vaan nuori pois. Niin. Mä oisin heittänyt vaan paremmat sit sinne aidon jälkeen. Niin jos tää kestää, joo. Mikä ei lyhennä. Okei. Okay. Ja kun sä vain istut viereen mun. Mitä silmät ei nää, sen sydän ymmärtää. Riihen mittainen. Päivän ensimmäinen tuli hoidettua. Niin, saa olla hyvää kontenttia tuonne. Kontsu. Nyt on kontsu. Mistä pääsis? Tuolosta. Tästä on menty joskus. Mä en muista ollenkaan. Kuka siellä vetää ne? Ressu. Olisiko malttanut jättää tota pelkästään tuohon Tapiolaan? Ei tietenkään olisi malttanut. Se on vähän niinku... Päästiin vauhtiin! Ja nythän sitten ollaan vauhdissa. Mä oon laittanut nämä kerran väärinpäin. Vaatii vähän notkeutta täällä. Mä just katsoin, että tässä ollaan vähän niinku on the edge. Living on the edge. Sitten käydään nää asentoa. Meinaisikö tulla kiire yhtään? Ei, tuu ihan kiire. Leppasta puuhastelua tän. Harmi, kun ei kolmatta enää. Joo, ei kun... Menis kyllä. Kuntoa löytyy. Loppuu tunnin kesken vuorokaudella. Tämähän on kevyyttä kuin mikä. Oh. Joo, me vertaan 14, niin etu menee yli. Ja tota, kiitos Espoosta. Tervetuloa Saloon. Ja kun sä vain istut viereen. Oh.
monta kertaa ei varmaan ole käynyt silleen elämän aikana, että tolle noin, tommonen totaalinen, ei ihan ole, täys. Ei ole muuten noin, varsinkaan noin myöhäisessä vaiheessa keikkaa. Niin, niin. Joo, se on monesti jo alkuvaikeus. Mutta siitähän tuli korvaamaton kokemus. Niin. Hyvä sähkökatko. Joo. Just hyvässä kohtaa. Joo. No, jengi otti tilanteen haltuun. Ihan helvetin hyvä. Oli todella hieno. Oli hyvin tosiaan, hieno oikeitava. Oli todella hieno. Hyviä versioita. Joo, kyllä oli. Kyllä se näköjään, että kaksi keikkaa päivässä, niin sitten on niinku mintissä. Ne. Kyllä tämä homma hoituu vaan tällä ryhmällä. Oi vitsi. Kiva päivä. On ollut aika kiva työpäivä. Tämmösiä voisi tehdä ihan oikeasti ammatiksi. Niin vois. Kaksi keikkaa enää tänä kesänä. Oho. Mennyt vähän nopeasti. 28 tehty. Kiva niin kuin kuulta. Joo, kun paranee koko. Kuka se siinä? Täällä on näköjään. Sä oot joku iso julkis täällä. Joo, täällä päin. Tää on tosiaan niinku tullut itse asiassa Järvenpään teatterissa soitettua tossa. Varmaan niinku 15-20 vuotta sitten ensimmäisen kerran. Ja sitä kautta sit tutustunut näihin mahtaviin tyyppeihin, jotka nyt järjestää tätä samaa festaria täällä. Lepäs sä vedit hyvän biisin. Jätkö hengaamaan vaikka lähes sen? Jään hengaamaan. Kuulostu vetää metturin? Kyllä se käy. Mutta mikä sävellaji? Aivan sama, menkää siitä mistä te meette. Mä laulan sitä stemmaa siihen. Ei siihen. Ottaa melkoisia suunnanmuutoksia. Tämä nyt alkaa niin muittain käsikirjoitus kehkeytyy. Tule tietyn, jos sä pyydät. Mä oon tää niinku viimeksi kun sä olit tuossa lavalla, niin mähän tuli vähän lennosta silloin. Sun pyynnöstä, niin nyt mä annan sulle valmistautumisaikaa. Niin annat, se oli jopa reilua. Kotifestarille tämmösiä niinku pieniä yllätyksiä. Tästä tulee ihan fiilis. Biisi numero 6. Vedetään ensin tuomittuna kulkemaan Samulin kanssa ja sitten Petturin. Joo, kun sanoisit niin yllärin ja yllärin päälle, kun Samulikin on ollut ja sitten sä tulet vaan. Joo. Mä oon ollut täällä katsomassa Samulin keikkaa pandemia-aikana niin, että oli pöydät, jotka oli eristetty tuolta niin toisistaan kauas. Siksi se varmaan näkikin mut siellä katsomossa silloin. Ja sit sieltä tuli niin kutsu sieltä suoraan. Sieltä tuli sitten kutsu, biisi lähti käyntiin, että jos millään viittisit. Ja ei siinä sitten enää, kun ihmiset taputti, niin voinut olla menemättä. Sitten käytiin vetämässä. Sä ajattelit, että tää on nyt tämmönen hyvä ystävällinen kosto. Ystävällinen kosto. Ihan tästä tulee ystävyyteen juhla tästä konsertista. Tää on. Ja tää on miljoona just tämmönen ystävyyden paikka. Niin. Kyllä mä sanon, että nyt voi tulla aika kiva. Nyt ollaan kulttuurikehdossa. No niin, totta kai. Joo, niin sitten saadaan ystäviä lavalle. Tästä tulee joo, pienimuotoinen seikka. Mahtava keikka.
sinisen tähden ja joku paikka on se. Mitä jos valtiisuus virkaa? Kaksi vanhaa puuta sateen pieksävää. Olisi helposti voinut vetää vähän pidempäänkin. No, vaikka toisen samanlaista. Niin. Oli kyllä hyvä keikka. Kiitos Suvi. Vittu mitä makeeta. Tää on makeeta. Tosi makeeta tää miljoja kaikki. Ihana festari. Oh, mä laskin sen varo, että sä olisit täällä, mutta sit tää oli vielä niinku, että olette molemmat, niin ai saa. Peräkkäin. Niin, siinä on aikamoinen hetki jengille. Joo, jengi mä. Tämmöstä niinku yhdessä tekemistä. Niin. Se on tässä niinku se. Me henki on. Me muoto on voimakkaampi kuin minä. Totta. Joo. No.